sitten kaikki muistatte, kun meikäläinen hirveellä vaivalla viime videolla, tai itse asiassa edellisellä videolla löin tämän ledibaarin kiinni. Niin kuin näkyy, se on mun kädessä nytte. Mä laitan siihen jotain paljon siistimpää kuin tämän hiton ledibaarin. Mä laitan tän tonne katolle, kunhan mä kerkeen. Nyt mä otan tästä porakoneen. Teen tuohon pari isonnettua reikää. Voila. No niin, nyt ollaan tää eka valo saatu tuohon paikoilleen. Sitä ei ole vielä hirveän hyvin suunnattu, mutta se jotain siihen suuntaan olevaa. Ei mitään, isketään tää toinen sieltä reiästä sisään. Ja sitten ruuvaillaan taas uutta mutteria kiinni. No niin, nyt tehdään tämmösiä pieni johtotehtävä valmistelua tässä näin. Seuraava duuni olisi nimittäin kolvata nämä uudet valot noihin vanhojen valoihin piuhoihin kiinni suoraan. Ei tarvi lähteä releitten kanssa taistelemaan enää, niin tää pitäisi olla ihan kuin hoitaa vaan pois. Nämä mun sivuleikkurit ei ole missään ihan maailman parhaassa terässä, mutta kyllä nämä just ja just tämän asian hoitaa. Ja tällä kertaa mä en nyt ole vielä päättänyt, käytäks mä sähköteippiä ihan vaan brutaalisti vai vetäisinkö ihan oikein jopa kutistesukalla. Vaikea sanoa, aika näyttää. Vittu, nää terät on kyllä huonot näissä. No. Joutuu ihan oikein vääntämään. Joo. Näin siinä käy, kun on vähän huono terä. Piuha menee poikki vähän ennen aikaansa, koska me ei millään vajailla kupareilla tehdä näitä hommia. No, nyt lähti nätisti. Niin kuoritaan aina vähän lisää mieluummin, kun käytetään vajaita kupareita. Ei mitään, seuraavaksi otetaan kolvaushommia. Sitten vähän naitetaan näistä johtoja yhteen täällä näin, niin kuin hommaan kuuluu. Eli tuolta otetaan punainen punaiseen. Vähän pyöräytellään niitä tuossa noin. Ja ai että, tulee komea. Noin. Sitten otetaan täältä lisää kaapelia, joka menee jälleen kerran niin, että punainen punaiseen. Tää on vähän paksumpaa tää kaapeli, mitä mä nyt tää pyörittelen. Tästä ei kyllä tuu hevon vittuu. Tästä ei muuten oikeesti tuu mitään. Katsotaan, keksitään suunnitelma B. Tää ei nimittäin kyllä tässä ehkä toimi. Paitsi jos mä sen täältä laitan. No. Tästä tulee niin sanottu vuoden juotospallo. Tulee nätti pallo, mikä tossa tulee. No. Ei mitään, juotetaan yhteen. No niin, sit ruvetaan juottamaan. Vähän lämmitellään näitä kaapeleita tuttuun tapaa. Niitä saa hetken aikaa siinä lämmitellä, koska muuten tämä juotos on kylmä juotos. Toimii ehkä viikon kaksi ja sit se on kaput. Katsotaan, lähtisikö se siitä pikkuhiljaa tarttumaan. Ei se lähe. No niin, sieltä. Ja tää on vielä edelleen vanhaa tiralankaa, mitä meikäläinen käyttää. Eli tää ei ole mitään lyijyvapaata, niin kuin nykyään kaupoissa myydään tinalankaa. Niin sehän on nykyään pelkkää tinavapaata, kun lyijyvapaata tinalankaa, mitä nykyään on. On kuulemma liian myrkyllistä. Kyllähän tää vähän savuttaa tää, mutta mä nyt uskon, että tää nyt on. Ei varmaan nää savut meikäläisen kuolemaksi kyllä koidu. No niin, ja koska näissä meikäläisen uusissa lisäpitkissä on myöskin parkit, niin meikäläinen joutuu tekemään vähän kaapelitöitä tässä vielä. Otetaan noin parkit tuolta vielä, ryöstetään ne tuolta auton omilta valoilta. Joutuu kuori vähän pitempää pätkää. Jos tää nyt lähtee tuosta sen enempää. Pitsi on kyllä aika tiukassa. No niin, piti vähän pilkkoa sitä kuorittavaa kuorta vähän isompaa osaa ja, tai pienempää osaa. Ja nyt se on kuorittu, ei mitään muuta kuin asennushommia. No niin, ei mitään, tässä nyt kolvaillaan näitä lähivaloja tai itse asiassa parkkivaloja kondikseen. Saadaan parkit kanssa palamaan sille asianmukaisesti, kun mulla kerta semmonen vaihtoehto näissä valoissa on, että parkitkin saa palamaan silloin, kun parkkien kuuluu palaa. Niin ei mitään, vähän kolvaillaan tässä nyt näitä kaapeleita. Ai että, tulee kyllä hyvää jälkeä. Tää on kaukana kylmäjuotoksesta, tää on kuumajuotos.
lauta tulee hyvä. Lauta tulee hyvä. Näin hyvin en ole kolvannut kyllä sit varmaan ikinä. Sitten tää tämmönen pikku tsekki. Kaapelit ei osu toisiinsa tällä hetkellä. Ei tehäkään, koska mulla on tää kuorimattu tää piuha. Kuoriskellaan vähän täältä näin. Tommonen aika pieni pätkä riittää nyt tähän. Sitten mulla on nämä mun ultra hyvät sivuleikkurit tässä näin. Mitkä ei leikkaa tuota kuorta, vaan nämä repii sen kuoren. Elikkä kattokaa, kun teette näitä hommia, että työkalut on kondiksessa ja se helpottaa tilannetta. Nyt tsiikaillaan vähän, mitä tapahtuu. Johdot ei osu yhteen. Voila! Ne palaa niin kuin kuuluu palaa. Sen jälkeen vielä pitää nämä kaapelit liittää oikeisiin paikkoihin, joka ei todellakaan ole suoraan akkunapoihin, vaan muutama reitin kautta akkunapoihin. Mutta ei mitään, homma jatkuu. Tää on nyt vähän jäähtynyt tää mun kolvaus tossa noin, niin teipailaa läjää ja teipailaa kasaan ja laitetaan hommas kulaamaan. Se on hyvä. Noni, mitä me ollaan tänään tehty? Me vaihdettiin vanha ledipaari pois. Me iskettiin tähän kaksi mikkihiirivaloa. Nää on paljon tehokkaampia ja paljon siistimmät kuin ne vanhat ledibaarit tai ledibaari. Nyt mä isken nää tulille. Tosta laitetaan eka parkki. Nättii. Ja sit lyödään pitkät päälle. Jumalauta. Ei oo monella tällaista sanii. Tää rupee pikkuhiljaa olemaan niinku oman lajikkeensa eliittiyksilö. Ja pitkät toimii tosiaan, kun lyö vaan tuolta vivusta normaalisti. Pitkät pois, pitkät lähtee pois. Ja johtotöitähän ei tarvinnut oikeastaan tehdä, koska ne oli jo tehty sille ledipaarille. Ja no sen verran mä tein, että kun täällä oli se mun heikko juotos, minkä mä silloin näytinkin teille tossa kohdassa, niin mä juotin sen uudestaan. Siinä on nyt kaikki silleen, kun kuuluu. Se ei ole enää tuolla. Tännehän se oli silloin palannut sisälle. Ja se oli mikä oli, mutta nyt se on korjattu, nyt se toimii niin kuin kuuluu. Eli mitä ollaan saatu aikaiseksi? Aika paljon ollaan saatu aikaiseksi. Nätti, seuraavaa videoa. Sorono. Ja hommahan sinne töytyy. Laitetaan toimisto kiinni. Thank you.